Haluatko sä lausua se? Ei. Sano vaan rallilla se. Bean Boozlet. Se on Peukka täällä, moro. Ja ollaan Aukun luona tosiaan tekemässä tämmönen 2500 tilaa spesiaalivideo. Ja tosiaan meillä on tämmönen Bean Boozlet. Jelly Beans. Kyllä usko, että moni tietää, mistä on kyse. Varmasti nähnyt jotain videota aikaisemmin kyseisistä karkeista. Siellä tosiaan pitäisi olla kaikkia eri makuja. Lukeekin suomeksi vielä jotain, että mitä ne kaikki on. Ja sitten on tämmönen hieno ruletti, jota pyöräytellään. Ja katsotaan sieltä sitten, että mitä tulee. Onks tää ihan vettä? Kirkossa. Sitä ei kerrota. Sovitaan, että se on vettä. Ei muuta, kun lähdetään pyörään. Haluatko sä laikua? Voi mä. Paitsi että niin, otetaan ne kumpi itse samaan aikaan. Joo. Ihan samaan. Joo, okay. Pyörää tällä niin, vuorot. Jep. Otetaan molemmat. Ei muuta, kuin siitä vaan pyörät. Ois se valmis? Oon. Ei. Oksennosta persikka. Ei muuta kuin kispis kulaus. Mikä nyt vii? Oksennosta persikka. Mä haluun purottaa näitä. Mulla on persikka. Oksennus. Oh. Moi, tulee kotikäällä oksennus. Mä haluun purottaa. Tää on hyvä. Tää on kyllä hyvä. Toivottavasti tää oli nyt pahin. mun mielestä toi mätä mun on aika kaikista pahin. Ainakin nimen perusteella. Niin mikä kuulostaa pahimmalta. Niin, mätä muna. Mun mielestä toi baby wipes. Lapsen pyllyä nyt laitetaan. Meiltä kun seuraava, jos tulisi vähän paremmin. Mikä se on? Valkoinen. Eli se on ne baby wipes. Millä tuurilla oikeesti? Toi ei oo pakko olla hyvä. Mikä se kookos? Joo, toi on mätä muna. Eli näistä ei voi yhtään kertoa, että mikä on niinku mikäänkin. Mitkä ne oli? Koko kookos? Kookos ja Peppu Pyyhke. Kippis. Kippis. Jos tää on Peppu Pyyhke, niin kyllä tää maistuu niin paljon kookos. Ei tää oo kookos. Ei tää oo kyllä Peppu Pyyhke. Tää on kuitenkin nyt se baby fat. Tää on hyvä. Tää oli vähän jännä. Mä en niinku oikein hiffannu. Ja mä uskon, että oli baby vibes. Mutta aika hyvin selvisit siitä, jos se oli. Siis se oli jotenkin niinku mieto. Aika huono, mutta ei otetaan vaan. Oli aika huono. Se on toi hammas taana tai sininen marja. No tää on easy. No varmaan noin kaikki. Tää on easy. Mulla on hammas taana. Mä maistan ihan heti. Mulla on musti. Onko? Mulla on hammas taana. Tää on noin perus kepsoretti. Ei oo. Tai ku. Ihan jollekin purkalle maistuu. Spin to win. Se oli kyllä erittäin huono. Mikä toi on? Siis se toi on mätää muna. Keltainen. Niin. Ei. Ei. Nyt on pahin. Nyt on pahin. Mä en vielä purannut sua. Älä puras. Mä en pysty sitä vetämään. Mä pystyn vetää tuolta. Mulla on voi poppari. Toi oli varmaan paha. Siis mä sanoin, että toi oli pahi. Siis ei tääkään hyvää oo. Tää voi poppari. Siis mulla oli oikeesti tosi vähän niinku ensi vuoksen. Nyt oli hyvä pyöräytys ja baby wipes! No nää ne peppukyket taas. Nämä maistuu niin oudolle tänne. Onko se ihan varma, että se ei se kookos? Mulla on mitään aika varmasti taas kookos.
No niin, nyt tuli lime tai nurmikko. Tutti frutti. Tää on. Tää on. Jes, tää on tutti frutti. Maistaa heti kaikki frutti. Toi tutti frutti kyllä ollut. Ei tää kyllä niinku semmonen tosi hyvä ollut. Ei tää varmaan tutti fruttista ollut. Ei näitä ole oikeesti niinku ruskea värisiä. Jep. Mitä ne oli? Suklaa. Tai koirapökää. Suklaa varoks. Koirapökää. Sitten koirapökää. Sanoitko se koira sanoikään? Se voisi olla koira. Koira, no se koira ruokakin varmaan. No on. Silleen. Hyi, hyi, hyi saakeli. Tää on vanuke. Tai mä koiran ruokaa. Kyllä tää on vanuke. Mulla on taas tää räkä. Ei tää voi olla päänä. Joo, mullakin. Mä en pysty. Mä en toista kertaa syö tätä enää. Vieläkö vai saman kokkas? Mä oon vennyt vittu onnellisesti baby vibesia tässä vittu. Nyt mulle tuli kookos. Oi vittu. Nyt mulla on kookos. Siis tää vähän sanoi, että mulla on kolme kertaa tullut kookos ja se on väistunut ihan kookoselle vai? Joo, mua on haka. Mua on haka. Hyi saakeli. Tuo, onks tuu paha? Eiks oo? Mä haluun maistaa sitä vanukasta. Joo, ei. Toi on niin just semmonen koira, mä tää valmis ruoka olleen. Mm. Nyt tais tulla. Joo, nyt on vanukka. Siis, joo, tuo oli niin koiran mätää ruokaa, että huu. Sä huomaa, että päästä purassa syvää täältä. Se on niin vittu voimakas joku, että huu. Siis se on vahinnut. Mulla meinas tulla oksennus niin paha. Siis se on oikein. Hyi saakeli! Siis se on pahinta, mitä on maistunut. Sielläkin maisteltiin. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi kerralla. Se on moro.